vaan ja tervetuloa tämmöiseen spesiaaliohjelmaan päivähikisenä leffanörttinä. Ajattelinpa nyt taltioida tämmöisen dokumentaarivideon tästä mielenkiintoisesta tapahtumasta nyt kun kerran, jälleen kerran, olen menossa tuonne kuvauksiin, siis hikisten leffanörttien kuvauksiin, kyllä. Ja tällä kertaa kuvaukset pidetään tuolla Hämeenlinnassa, Karon siellä, Karon kaupungissa, ja siellä on semmoinen studion tynkä, missä me nyt ollaan pari viimeistä kertaa kuvattu näitä hikisiä leffanörttejä. Ja niille, jotka eivät tiedä, mikä on hikiset leffanörtit, niin se on meidän tämmönen elokuva-asiaohjelma, missä me keskustelemme Karon ja Raulin kanssa kaiken näköisistä elokuva-ilmiöistä ja elokuvista sitten. Ja mehän ollaan tehty tätä, en mä nyt muista montako vuotta, ei sentään 5 vuotta, mutta on tässä nyt varmaan, en mä tiedä, 3 vuotta. Ja se, no joo, jotain 3 vuotta vähän reilu. Ja sehän alkoi ensin tuosta Moon TV:ltä, kun sinne mentiin tekemään tätä tämmöistä ohjelmaa. Ja sitten myöhemmin sitten tää Karon firma Cam Eyes sitten irrottautui Moon TV:stä ja olemme jatkaneet kuitenkin sitten näitä tämmösiä elokuvan tekemisiä. Nyt on vähän tämmönen sateinen keli täällä Tampereella. Joo, toi pysähtyy. Onneksi toi juna-asema, millä mä menen junalla, niin onneksi juna-asema on tossa ihan kivenheiton päässä asunnosta, missä asun, niin sehän on mukava sitten ei kestä kauhean kauaa siirtyä junaan sitten. Tai asemalaiturille. Oi. No niin, tästä päivästä tulee vielä hauska päivä. Sateesta huolimatta. No niin, tänäänhän meillä on aiheena jälleen kerran Renni Harlini. Että viime kerralla kun me kuvattiin tätä hikisiä leffanörttejä, me piti kuvata kaikki rennyt yhdessä putkessa. Meillä oli kunnianhimoinen tavoite, että meidän piti 7 vai 8 leffaa kuvata. Mutta me saatiin niistä vaan 4 kuvattua, koska se kuvaus aloituskohta viivästyi sitten ja se olisi mennyt tosi myöhäiseen, niin päätettiin suoraan, että kuvataan ne sitten joskus toisten nämä loppuun sitten. Ja nythän tänään on se päivä tullut, koska me kuvataan loppuun. Ja jälleen kerran sen lisäksi me aiotaan kuvata 3 muutakin videoa Halloweeniksi. Olen saapunut tänne Hämeenlinnaan ja seuraavaksi mä käppäilen tästä tonne mä en muista, että tää oli joku pienteellisyysalue tai mikä tässä nyt on. Tässä ihan keskustassa ja siellä sijaitsee tää studio, missä me kuvataan aina näitä juttuja Hämeenlinnassa kun ollaan, ellei olla Parolassa kuvaamassa Karon kämpillä. Mutta sitä ennen täytyy tietysti poiketa kaupasta hakemassa vähän virvoikejuomia. No niin, se on kaupassa käyty ja ostin sitten tietysti tuttuun tapaan Hiihop Mild IPAa. Se on ykkösolutta ja moni on multa kysynyt, että juoksee niin kuin ykkösolutta, että Raulikin sitä aina vittuu, että miksi sä oot ykkösolutta. Mä juon sen takia ykkösolutta näissä kuvaushommissa, koska se on ykkösolutta, se ei nouse niin paljon päähän. Sitten paitsi Hiihop IPA, Mild IPA, se on oikein hyvä olutta, meikäläinen tykkää siitä. Nythän me saavutaan tänne teatteriverstas tämän paikan. Se on tässä, kuulkaa, tässä se paikka. Täällä ollaan sisällä toimistossa ja nyt saavutaan itse paikan päälle. Jaha, täällähän on jo paikat valmiina. Vau, moro! Moro Teemu, kuvaaja Teemu. Ja tässä on meidän studio ja täällä on joku tämmönen hippi ja toinen hippi. Ollaan täällä nyt saavuttu tänne. Morjesta, mitä jäbä? Ai vittu. Väsyttää. En ollut ryyppäämässä, mutta vähän väsyttää. Niin. Olin ryyppäämässä ja ei väsytä yhtään. Vittu, sä missään ryyppäämässä on. Ja mä join itse asiassa mun laskujen mukaan niin 1,5 litraa mehukattia tuossa yön aikana. Aikamoinen kynsi. Aikamoinen ryyppäämässä. Joo, mutta hei, tänään kuvataan lisää taas meidän ohjelmaa. Mä just tuossa matkalla selittelin vähän, että mikä tää ohjelma on.
Muistatteko te, koska oli ensimmäinen hikiset leffa? Muistan. 2015. Syksyllä. Syksyllä, elo tai syyskuu. Ei se väärin mennyt, kun mä sanoin, noin 5 vuotta, niin oli. About, kohtahan meillä on 5-vuotisjuhlat sitten. No, siis vähän reilu 4 vuotta. 5-vuotiskaaleja. Itse asiassa mä justiin kattelin tuossa vähän niin kuin noita vanhoja jaksoja ja tota... Kyllä siinä näkyy, että naamat on muuttunut 5 vuotta. On kyllä, näkee kyllä, että on kyllä juonut kaljaa tässä. On eletty kyllä 4 vuotta. Mutta tänään me kuvataan siis renniä. Renniä. Ja sitten joku Halloween spesiaali. Mä vähän piisasin, mä en sanonut mitä, mutta... Veriset leffanörtit. Kyllä. Mehän viime kerralla, mitä me kuvattiin? 5 jaksoa. Viisi jaksoa, nyt 6. Kyllä mä sanoisin, että 5 on aika kipurajoilla, tietty, niin kuin siis sillä tavalla, niin. että tulevaisuutta ajatellen, niin 5 on aika maksimi, mitä meidän kannattaa suunnitella. Kyllä. 6 on semmoinen, niin kuin, että jos sattuu olemaan, että puhutaan vaikka esimerkiksi jostain tosi hyvästä franchisesta, niin kuin vaikka Terminaattorista, ja me halutaan sitten puhua kaikista näistä mahtavista elokuvista, T-123, Salvation, Genesis ja sitten Dark Fate. Ihan vitu hyvä. Dark Fate, aivan vitu jees. Se on katsomatta paras. Joo, ja tuolla takana muuten meidän vakiokuvaaja Teemu saa. Teemu nähti jo, mutta moi vaan niin kuin joo. Että sä oot täällä järkännyt hienosti studion nyt. Kyllä. Eilenkö sä tän teit jo? Eilen mä kävin vähän valmistelemassa. No, tässä on se kova jätkä. Se on aina mikkejä vain valmistaa. Kova jätkä. Saakelin kova jätkä. Sulla on 3 kameraa. Eli 3:llahan tätä kuvataan. Joo. Mitä nämä kamerat on siis? Nämä on noita ihan siis... Panasonicin GH5 on 2 kappaletta ja sitten on Blackmagicin Pocket Cinema-kamera. Joo. Se onkin testissä, onks tää nyt, onks sä temppalista? Mä oon nyt yhden työkeikan tuolla tuonnut, se on niinku uusi runko. Okei, eli tää on Blackmagic. Se on Blackmagic. Malaude. She's a Blackmagic woman. Okei. Semmosta niinku kuvaajana. Eli, mutta sä kuvaat nyt varmaan Full HD:tä. Joo, pääsis, et toi niinku laajin kuva, niin se on 4K:ta. Ei vaan meidän Ville ja muu. Ei, kun toi on 4K:ta, joo. Ja sitten muut on Full HD. Koska meillä on niin kauniita, niin meidän pitää nähdä kaikki pikselit meistä. Joo, pitää kyllä. Rauli on rumma, se on ollut lapsesta asti rumma jo. Mua ei haittaa ollenkaan, vaikka niinku mun kuva esimerkiksi olisi sellaista vitu... Tiedätkö niinku 8-bittis Nintendo? No siis, jos muistatte niinku ensimmäisiä jaksoja, muutama ensimmäinen kausi, niin meillähän oli tää VHS-filtteri ihan sen takia, että me oltiin niin vitun rumia silloin. Rumia lapsia. Niin nyt me voidaan, Ei siis mun mielestä niinku se VHS-filtteri, mun mielestä se kuuluu siihen juttuun ja se voisi olla edelleenkin. Nythän siitä on luovuttu ja jotkut katsojat oli silleen, vituntaa toi VHS-filtteri ja näin, mut siis... Mun mielestä se kuuluu siihen. Joo, ei kukaan tosiaan sanonut, että tuokaa se takaisin. Niin, totta. En mä tiedä, se varmaan nostaa aika paljon sitä rendausaikaakin. Nostaa kyllä. Nyt tää leikkaus on niinku huomattavasti erilaista kuin silloin, kun Perttu... terveisiä muuten tota... Niin... Hangeslahden Pertulle terveisiä. Joo, Hangeslahden Pertulle. Kiitoksia vanhoista hyvistä ajoista. Leikkas 2 ensimmäistä kautta. Niin kun Pertun tyyli leikata oli semmonen, että siihen sopii ne suhahdukset ja VHS, niin kun ne skraidut ihan toisella tavalla, koska nykyäänhän tää on kuitenkin, tässä on se flow on ihan erilainen. Joo, tää aika tota... Perttuhan oli siis tietysti ammattileikkaajana, niin hän tiesi mitä pitää heittää pois ja mitä säilyttää. Mä yleensä säilytän kaiken, koska meillä niin kuin keskustelu vaan toimii niin hyvin. Oi vittu, mä tulin pääpyörä. No niin hei, nyt ollaan kuvattu kaikki 7 jaksoa, mitä olimme tänään tulleet kuvaamaan. 6. Oliko se vaan 6? No. Ville on niin kännissä, että sä et enää pysty laskemaan. Ei, kun mä oon pökeryksessä, kun mä pyörin äsken niin paljon tämän kameran kanssa. Joo. Niin, joo, hei, mitä te ootte mieltä? Rauli, mitä sä oot mieltä? Tuliko hyvää matskua? Ei kyllä hirveän hyvää. Siis on todennäköisesti niinku paskimmat jaksot, mitä ollaan vittu ikinä kuvannut. Ei, Rauli huiputtaa. Se on vähän tommonen huiputtelijäi. Mitäs te? Mikä on Bravia, niin heidän kaverassa on muuta matskua. Joo. Sieltä löytyy tommonen läjä. Kaikki. Niin. Onko hyvää kamaa siellä? Nää näyttää tämmöisiltä rakennustyömaa törpöiltä, että ihan hyvää kuvaa näköjään tulee. Mitäs Karo, onko tyytyväinen, mitä me kuvattiin tätä?
Mitä näin niin kuin nopea ensi fiilis? Oon tyytyväinen, paitsi että kyllä meilläkin limitti tulee vastaan, että ei toi niin kuin viimeinen ei lähtenyt enää. Niin, mutta kyllä sekin ihan hyvä kamaa. Niin, kyllä siitä tulee hyvä. Ja siis se, että niin kuin, tämä oli kunnianhimoinen projekti, tämä tosiaan 6 jakso setti. Että... Oli. Himotti kunnia, mutta kunnia ei tullut. Niin. Aivan. Mutta semmoista oli Lopattu. täällä nyt me lähdetään Tampereelle. Vähän humputtelee. Pitää vähän hakea juomaan, mutta missä vitussa saatana on? On ne kaljet, mitä mä haluan etsiä. Saatana. Tää on miedot olut. Ei, tossahan on Hip Hop Mild IPA. Yes. Sitähän mä otan. Oi. Ei vittu, ne on ihan lämpimiä. Saatana. Mä otan kylmästä. Fuck that shit. Löysitkö sä kali? Siis, mä löysin itselleni tämmösen Village Mule Kosken korva. No niin. Joku, mä en tiedä, tää on joku lonkerotyyppinen juoma, mutta... Hei, mä otan kylmästä, saatana. Ei mä joo, tommosia vitu lämpimiä. Siis on niin kuin tietty Sandelsin kasipäkkiä, siis normaali Sandelsin kasipäkkiä. Joo, Ville on niin kännissä, että se ei vaan sano mulle tätä. No niin, mä otan tästä kylmästä jotain. Mä otan näitä Sandelsin näitä puolikkaita. Tää on tämmönen päivähikisenä leffanörttinä. Tää on tää After Hour. Niin kun, mä ajattelin, että tää, niin kun tää kuvaussessio laajenee. Siis niin kuin paitsi käsittäen kuvaukset, mutta myös niin kuin kuvausten jälkeen tapahtuvan aktiviteetin. Joo. Tää Ville, on big mistake. Ville, laita toi kamera nyt vittuun sinne. Tuli irtsarita täytyy vielä. Ota irtsä. Hei, onks meillä limppari? Limppari. Mutta hei, lantrinkin limppari. Ai, lantrinkin limppari, vai mennäänkö me suoraan sinne tupareille? Niin, semmosekin on. Tampere-kyltti näkyy justi ja nyt ollaan tosiaan hikisen leffanörtin After Hours. Tätä se on päivä hikisinä leffanörtteinä, saakeli. Ja mikä siinä sen parempaa, koska niinku, nythän me ollaan puhuttu jo maita ja mantuja niinku, tässä matkalla jo, että niinku, mä en edes tajua, että mistä me edes puhutaan enää, mutta niinku, anyway, kaikki hyvin. Saavuttiin tänne Tampereelle sitten ja tultiin sattumalta tänne tupareihin. Moi, tässä on Masa. Moi. Masa ja Annuttomiin siinä. Teillä on hieno kämppä, ihan sikahieno kämppä. Ja kiitos, että pääsimme tulemaan lopettaa meidän suuren kuvausspektaakkelipäivän. Toi Raulikin tuolla pyörii. Saatana, kun hullu mulkku, saatana. Moi Annukka! Hei, muistatko kun oltiin katsomassa toi Tarantino filmi? Muistan. Hyvä. Hyvä juttu. Mä en oo juonut vielä niin paljon, mä olisin unohtanut. No niin, hyvä. Eikä mä kuvan dokumentaarielokuvaa päivähikisenä leffanörttinä. Se alkoi aamusta, kun mä lähdin Tampereelta. Mä menin Hämeenlinnaan. Se on aika rankka. Tämä on tosi rankka päivä, mutta niin kun, onneksi tässä on paljon tämmöistä niin kun, vapaa-ajan toimintaa, mikä helpottaa tätä suurta stressiä ja kaikkea tämmöistä niin kun, muutakin. Muutakin tämmöstä yleistä niin kuin pahaa oloa, mitä tämä. Onko sä syönyt ollenkaan? Mä laitoin tonne tommosia juttuja sinne. Aha. No. Onko ehtinyt? No, ei mitään. Mitäs Milla, sä näyttelit meidän filmissä Revenge of the Earthquake? Kyllä, me tänään pohdittiin sitä, että olisi tosi hieno päästä taas uuteen leffaprokkikseen mukaan. Että toivottavasti, jos olisi ehkä ihan kiva päästä vierailemaan meidän hikisten leffanörttien
kuvauksista. No hei, tulee. Meillä on. Siis tyypit ei vaan keksi. Olisi kyllä tosi kiva, jos se olisi vähän naisiakin meidän niinku kuvauksessa oikeasti, koska niinku, vaikka siis Annukahan oli tässä meidän YouTube-video, tai siis tässä Tarantino-videossa, mutta tää oli aika sellainen kasuaalista teitä, mutta niinku siinä huolimatta se on oikeasti sellainen arvostelu-video tai tämmöinen. Mä oon sanonut, että mä oon nähdään siellä sitten. Joo, kyllä siellä varmasti katsojat haluaa nähdä vähän naisista tatsia näihin ainaisiin hintti-homo-juttuihin, koska... Niin, ja naispuolista näkökulmaa niihin elokuviin. Näin on, kukapa ei haluaisi. No, mitäs tää oli muuta? Me toisteltiin Marian kanssa ihan samoja asioita Tarantinolle, koska nää miehet, ketten mä tiedän, oliko se naisten näkökulmaa? Niin, mutta jos puhutaan jostain vaikka... No, en mä tiedä, no valitaan joku aihe, mutta niin kuin enimmäis... Se olisi hieno nähdä vähän niin kuin sellainen enemmän studio-elementissä tässä, että tämä ei ole mikään kadulla kuvattu. Siis semmoinen... Niin ja myös se, että tavallaan miten niin kuin reagoidaan siihen elokuvaan ja muuta voisi olla ihan mielenkiintoista nähdä. Että... No. Ja tietysti myös, että miten naiset pystyy huomaan kuvattamaan elokuvaa, eikö se on myös huomaan. Aika tärkeä osa. Meidän leffameininkiä tuodaan vähän omuutta, niin se naiset sitten tässä kohdissa mukana. Vai niin, vai niin! Silloin Milvan kanssa. Mikäs se on? Ei, se teillä oli joku kirjasto esiintyminen. Eikö niin siellä tuolla sellukirjastosta vai mikä tää on? Joo, Espoon. Niin olikin. Oliko se pari vuotta sitten? Joo. Joo, me tultiin Millan kanssa sinne naisnäkökulmaan. Mutta se oli ihan hyvä kyllä. Mites se on? Niin, me tultiin junalla sitten ja... No joo, mutta joka tapauksessa niin me kehdottiin tulla sinne kirjastoon. Anteeksi nyt, jos joku kirjaston täti sieltä tätä katsoa, niin me tulimme sinne omien pullojen kanssa. Ja me siirrettiin ne vissupullot. Niin, me siirrettiin ne vissupullot. Niin, että ei ole pahennut. Niin, vaikka mä kyllä avasin yhden sihisevän myös siellä. Mä yskin samalla. Niin, Annukka yskentei kukaan. No hei, siis it's okay. Muistakaa lapset, kunhan yskäsee, kun avatte kirjastossa alkoholijuoman. Se on ihan ok. Okei, mä esittelen nyt loppuillan drinkkibaarin. Meillä on tässä parhainta Valdemaria. Ui. Väkevä hedelmäviini. Sitten meillä on helmeilevää omppujyttää, jos... Suika. Muistatko? Kyllä muistan. Ja sitten Gambina, huomaa, muovipullossa. Ui. Nämä ovat kaikki muovipulloissa. Siis tää ei enää paljon paremmaksi voi enää mennä. Asian ajajanasi. Minä suosittelen, että me juomme tämän kristallilaseista. Selvä. Tämä... Vähän jäi. This notion is approved.